No niin, eli vuosimalli 96, 750 E38 eli M73 B54. Moottorin äänen arvoitus tai sivuäänen arvoitus käy ihan tyhjäkäynnes, ihan ok. Muutama venttiili naputtaa kuulee, mutta ei sen kummempaa. Mutta jos mennään sisään, tai vaikka paina vähän kaasua. Ei vielä sen kummempaa mennä sisään. Ovi auki vielä. Jotenkin auto alkaa kuulla, mutta vasta kun ovi laitetaan kiinni. Sellaista ihmeen jurnutusta, niin kuin naapuri porais seinää porakoneen kanssa. Mikä se mahtaisi olla? Laturi on vaihdettu, vaihteisto, öljyt on huudeltu, uudet tiivistöt, bla bla bla. Ohjaustehostin on vaihdettu, kaikki kiristimet on vaihdettu. Laatikko toimii ihan hyvin, että voisiko se siltikin olla jotakin sen kanssa tekemisessä. En tiedä.